Oletko kuullut suomen sanoja, joita ei voi kääntää yhdellä sanalla? Sanoja, jotka kertovat jotakin hyvin suomalaista luonteesta, elämästä ja tunteista. Tässä videossa mä näytän sinulle 5 erikoista suomen kielen sanaa, joita ei ole Saksassa. Jokaisessa kielessä on sanoja, joita ei voi kääntää suoraan. Ne syntyvät kulttuurista, luonnosta, tavoista ja tunteista, joita ihmiset kokevat usein yhdessä. Kun jokin kokemus on hyvin tavallinen tietyssä maassa, siihen syntyy joskus oma sana. Myös Suomessa on paljon tällaisia sanoja. Ne kertovat Suomesta voimasta, hiljaisuudesta, luonnosta, rauhasta ja pienistä mutta vahvoista tunteista. Siksi jotkut suomen sanat eivät koskaan sovi yhteen ainoaan saksan sanaan. Aloitetaan nyt ensimmäisellä sanalla. Sisu. Oletko kuullut sanan sisu? Se on yksi tunnetuimmista suomalaisista sanoista ja samalla sana, jota ei voi selittää yhdellä lauseella. Sisu ei ole vain voimaa. Sisu ei ole vain rohkeutta. Se on tyyni, hiljainen päätös jatkaa eteenpäin, vaikka kaikki tuntuu vaikealta. Sana sisu on lyhyt, mutta tunne sen takana on suuri. Kuvittele pieni tilanne, on kylmä talvipäivä. Lumi sataa, tuuli on kova ja pakkasta on paljon. Silti näet ihmisiä kävelemässä rauhallisesti töihin, viemässä lapsia kouluun tai hakemassa ruokaa kaupasta. He eivät valita, he eivät pysähdy, he vain jatkavat. Tätä hiljaista voimaa kutsutaan sisuksi. Toinen kohtaus, joku yrittää oppia jotakin vaikeaa, suomea, matematiikkaa tai uuden harrastuksen. Hän epäonnistuu monta kertaa. Mutta hän ei luovuta. Hän sanoo rauhallisesti, yritetään uudestaan. Se ei ole äänekästä rohkeutta. Se on sisäistä voimaa. Se on sisu. Sisu näkyy myös arjessa, kun joku siivoaa, vaikka väsyttää. Kun joku tekee työnsä loppuun, vaikka päivä on pitkä. Kun joku nousee ylös, vaikka ei haluaisi. Kun joku päättää selvitä, vaikka tilanne on vaikea. Sisu ei ole aggressiivista voimaa. Se ei ole pakottamista. Se ei ole huutamista. Se on hiljaista, tasaista ja sydämestä tulevaa voimaa. Kuvittele vielä yksi tilanne. Kävelet ystävän kanssa metsässä, matka on pitkä, jalat väsyvät. Sanot, en ehkä jaksa enää. Ystävä katsoo sinua ja hymyilee. Kyllä me jaksetaan. Tämä lämmin varmuus on sisu. Siksi sana sisu on niin tärkeä Suomessa. Se kuvaa jotakin, jota ei voi oppia kirjoista. Se on asenne, tapa katsoa maailmaa, hiljainen lupaus. Minä jatkan. Ja siksi vain Suomi tarvitsee tähän oman erityisen sanan, sisu. Kalsarikännit. Oletko kuullut sanan kalsarikännit? Monet ulkomaalaiset rakastavat tätä sanaa, koska se on hauska ja täysin suomalainen. Mutta mitä se oikeasti tarkoittaa? Sana koostuu 2 osasta. Kalsarit ovat alusvaatteet. Kännit yhtä suuruusluokkaa humalan kanssa. Kun nämä yhdistetään, syntyy yksi pitkä, lämmin ja humoristinen sana. Kalsarikännit. Juoda alkoholia kotona omassa rauhassa, ilman aikomusta lähteä mihinkään. Kuvittele pieni hetki, on perjantai-ilta. Ulkona on pimeää ja märkää. Sinä tulet kotiin,
Laitat päälle mukavat kalsarit tai pyjaman, avaat juoman ja istut sohvalle. Ei suunnitelmia, ei kiirettä, ei melua, vain sinä, koti ja rauha. Tämä on kalsarikännit. Toinen kohtaus, ystäväsi kysyy, haluatko lähteä ulos tänään? Sinä hymyilet ja sanot, ei tänään. Tänään on kalsarikännit. Tämä ei tarkoita surua tai yksinäisyyttä. Se tarkoittaa lepoa ja omaa aikaa. Kalsarikännit on hetki, jolloin ei tarvitse olla sosiaalinen. Ei tarvitse valmistautua. Ei tarvitse keskustella. Voi vain olla rennosti, vapaasti ja mukavasti. Se voi olla yksi juoma tai kaksi. Se voi olla televisio, kirja tai hiljaisuus. Se voi olla koko ilta tai vain hetki. Sana kertoo paljon suomalaisesta kulttuurista. Suomessa oma rauha on tärkeä. On täysin hyväksyttävää viettää ilta yksin. On täysin normaalia levätä, sulkea ovi ja olla tekemättä mitään erityistä. Siksi tämä sana on olemassa. Se ei ole vitsi. Se on arkinen, todellinen ja lämmin osa suomalaisen elämän rytmiä. Ja siksi tarvitaan yksi sana, joka kertoo koko tunteen kerralla. Kalsarikännit. Sauna. Olet varmasti kuullut sanan sauna. Mutta tiesitkö, että suomeksi tämä sana tarkoittaa paljon enemmän kuin kuumaa huonetta? Sauna ei ole vain paikka. Se on tapa elää, tapa rauhoittua, tapa olla yhdessä ja joskus tapa olla täysin yksin. Suomessa sauna on osa arkea. Monilla kodeilla on oma sauna. Kerrostaloissa on talosauna. Kesämökillä on puusauna. Sauna voi olla pieni, iso, moderni tai vanha, mutta tunne on aina sama, rauha. Kuvittele pieni hetki, on lauantai-ilta. Aurinko laskee hitaasti. Sinä lämmität saunaa mökillä. Puu tuoksuu, tuli rätisee, höyry nousee. Kun astut sisään, kaikki äänet katoavat. On vain lämpö, hiljaisuus ja oma hengitys. Tämä on suomalaisen saunan alku. Saunassa ei tarvitse puhua. Joskus ystävät istuvat vierekkäin pitkän aikaa sanomatta mitään. Hiljaisuus ei ole outoa, se on mukavaa, se on osa saunaa. Toinen kohtaus, olet työpäivän jälkeen väsynyt ja stressaantunut. Kävelet saunaan, istut lauteille ja heität löylyä. Kuumuus koskettaa ihoa, höyry nousee kasvoihin, sydän rauhoittuu, mieli puhdistuu. Moni suomalainen sanoo, että saunassa murheet sulavat pois. Sauna on myös yhteisöllinen paikka. Perheet käyvät yhdessä saunassa. Lapsia opetetaan pienestä asti. Juhlissa sauna on osa iltaa. Jopa työporukat menevät joskus saunaan rentoutumaan ja juttelemaan. Mutta sauna voi olla myös täysin yksityinen paikka, oma hiljainen maailma. Hetki, jolloin saa olla täysin rauhassa, ilman kiirettä, ilman puhelinta, ilman hälinää. Saunassa koetaan myös paljon tunteita. Siellä voi nauraa, keskustella, olla hiljaa, olla oma itsensä. Kuumuus avaa kehon, hiljaisuus avaa mielen. Sauna ei ole luksusta Suomessa. Se on normaalia, se on arkea. Se on paikka, johon mennään, kun halutaan levätä, rauhoittua, puhdistua tai vain olla hetki omassa maailmassa. Siksi sana sauna suomeksi ei ole sama asia kuin sauna muissa kielissä.
Muissa maissa se on tila, Suomessa se on tunne, ja juuri sitä varten on olemassa yksi sana, joka kertoo kaiken tämän. Sauna. Poronkusema. Oletko kuullut sanaa poronkusema? Se on yksi erikoisimmista suomalaisista sanoista ja samalla sana, joka kertoo paljon Pohjois-Suomesta, luonnosta ja elämästä Lapissa. Katsotaan ensin sanaa. Poro equals Lapin poro, siis reindeer. Kusema, krisha, matka, jonka jälkeen pitää pissata. Kun nämä laitetaan yhteen, syntyy sana poron kusema eba matka, jonka poro kulkee ennen kuin sen täytyy pysähtyä ja pissata. Kuulostaa ehkä hassulta. Mutta tämä sana on oikea mittayksikkö vanhasta Lapin elämästä. Poron kusema ei ole tarkka kilometrimäärä. Se on matka, jonka ihmiset oppivat tuntemaan, kun he kulkivat porojen kanssa. Kuvittele pieni hetki. On talvinen päivä Lapissa. Aurinko on matalalla, taivas on vaalea. Kelkka kulkee lumella ja poro vetää sitä tasaisella rytmillä. Ihmiset seuraavat poron vauhtia. He tietävät, jonkin ajan päästä poro pysähtyy luonnollisesti. Se hetki on poron kusema. Toinen kohtaus. 2 lappilaista miestä juttelee, kuinka pitkä matka sinne on. Toinen vastaa, ei, ehkä 1 poronkusema. Toinen nyökkää, he ymmärtävät tarkasti, mitä se tarkoittaa, vaikka numeroita ei sanota. Poronkusema ei ole kiireinen mitta, se ei ole tarkka, eikä sen tarvitse olla. Se on luonnollinen tapa mitata aikaa ja matkaa. Se on syntynyt elämästä luonnon kanssa, ei kartasta. Poronkusema kertoo myös ajattelutavasta. Luonto määrää rytmin. Matka ei ole pelkkä numero, vaan kokemus. Jos poro väsyy tai tarvitsee tauon, tauko pidetään. Jos matka on pitkä, sitä ei mitata minuutteina tai sekunteina, vaan luonnon omalla ajalla. Nykyään sanaa käytetään usein humoristisesti. Ihmiset sanovat esimerkiksi, kauppa on tuolla ehkä puoli poronkusemaa. Se saa aikaan hymyn, mutta samalla kaikki ymmärtävät, mitä tarkoitetaan. Ei liian lähellä, ei liian kaukana. Sana on hauska, mutta se kantaa mukanaan pitkän historian. Se kertoo elämästä ennen teknologiaa, ennen kelloja, ennen autoja. Elämästä, jossa poro oli tärkeä kumppani ja rytmi tuli luonnosta. Siksi tähän pieneen erikoiseen mittayksikköön riittää yksi sana. Poronkusema, myötähäpeä. Oletko kuullut sanan myötähäpeä? Se on suomalainen sana tunteelle, joka on samaan aikaan outo, vahva ja hyvin inhimillinen. Se tarkoittaa häpeää, jonka tunnet toisen puolesta vaikka et itse ole tehnyt mitään. Myötähäpeä ei ole pelkkää hämmennystä. Se ei ole vain oi ei. Se on tunne, joka tulee syvältä. Toinen tekee jotakin hyvin kiusallista ja sinä tunnet häpeää hänen sijastaan. Katsotaan sanaa. Myötä yhteen jonkun kanssa. Häpeä on häpeä. Kun nämä yhdistetään, syntyy sana, joka kuvaa yhtä hyvin tuttua ja samaan aikaan vaikeasti selitettävää tunnetta, myötähäpeä. Kuvittele pieni hetki. Olet katsomassa televisiota. Joku esiintyy talent-ohjelmassa. Hän on epävarma, unohtaa sanat, tekee jotakin hyvin outoa, mutta ei itse huomaa sitä. Sinä istut sohvalla, puristat kädet yhteen ja tunnet pienen, lämpimän,
mutta kipeän tunteen rinnassa. Et voi katsoa suoraan, se on myötähäpeä. Toinen kohtaus, olet kahvilassa. Vieressä istuva ihminen puhuu puhelimessa hyvin kovalla äänellä. Hän kehuu itseään liikaa, kertoo liikaa yksityiskohtia tai käyttäytyy epämukavasti. Vaikka et tunne häntä, sinua alkaa nolottaa hänen puolestaan. Käännyt poispäin. Se on myötähäpeä. Myötähäpeä voi olla myös lempeää. Se ei aina tarkoita, että pilkkaat toista. Se voi olla jopa suojeleva tunne. Voi ei, toivottavasti kukaan ei naura hänelle. Et halua pahaa. Tunnet vain hänen häpeänsä omassa kehossasi. Suomalaisille sana on arkinen. Jos joku sanoo, sain ihan hirveän myötähäpeän. Kaikki ymmärtävät heti, miltä se tuntui. Myötähäpeä on samalla hyvin universaali tunne ja hyvin suomalainen sana. Monissa kulttuureissa tunne on tuttu, mutta siihen ei ole yhtä täsmällistä, kaunista ja suoraan sydämeen osuvaa sanaa. Kuvittele vielä yksi hetki. Olet juhlissa. Joku yrittää kertoa vitsin, mutta kukaan ei naura. Hän seisoo siinä, hymyilee epävarmasti. Sinun poskesi kuumottavat hänen takiaan. Se on myötähäpeä. Tämä sana muistuttaa, että suomalaiset huomaavat pienenkin tunteen ja antavat sille oman, tarkan nimen. Ja siihen kaikkeen riittää yksi sana, myötähäpeä. Tässä olivat 5 suomen kielen erityistä sanaa, sisu, kalsarikännit, sauna, poronkusema ja myötähäpeä. Kiitos, että kuuntelit. Nähdään seuraavalla kerralla